Palo TV-haastattelussa AMA-joukkueen valmennusryhmän kuuluva Mika Nurmela. Terve Nure. Terve, terve. Kerropa vähän meidän katsojille, että missä päin olet tällä hetkellä. Joo, me ollaan tällä hetkellä ollaan täällä Repinossa, täällä meidän Basecampillä, täällä Pietarin lähellä. Ja tässä hotellin parvekkeella tällä hetkellä istuskele. Joo, kuvasta päätellen näyttäisi olevan olosuhteet kohdallaan. Joo, täällä on ollut kyllä tosi hyvät kelit ja sen lisäksi, että tämä hotelli on meitä varten tosiaan duunattu, että tosi hyvät olosuhteet. Tämä koko hotelli on meille varattu ja tästä on semmoinen 15 minuutin bussimatka tuonne harjoituskeskukseen, jossa me harjoitellaan ja kaikki muutenkin täällä toimii kyllä tosi hyvin, että täällä hotellissa on kaikki tarpeellinen, että meillä on pelaajille players loungeit ja tilat, jossa ne voi vapaa-aikaa viettää ja sitten on kuntosalit ja kaiken näköistä muuta aktiviteettia, mitä he pystyvät tekemään täällä hotellissa. Joo. Mä oon ymmärtänyt, että te olette tuonut oman kokinkin mukana sinne. Joo, todellakin meidän taustatiimiin kuuluu myös kokki. Että hän on ollut mukana jo useampia vuosia ja tietyillä reissulla ollut jo tätä ennenkin mukana ja nyt tietenkin täällä EM-kisoissa niin ollut koko ajan mukana ja ollaan tuotu tietenkin omia, tai hän on tehnyt ton meidän ohjelman ton fysiikkavalmentajan kanssa se, että milloin me ajoitetaan kaikki ruokailu, mitä ruokaa meidän kannattaa just milloinkin syödä. Ja sen lisäksi ollaan tuotu jotain omia suomalaisia leipää, kahvia, kaiken näköistä. Kuitenkin hän joutuu suunnittelemaan täällä semmoinen 150 ruokailua, niin on siinäkin homma. Joo. Kuinka iso henkilökunta teitä on mukana, siis joukkueen lisäksi? Joo, meillä on joukkue pelaajan lisäksi, niin mun mielestä meillä on 18 henkilöä tuossa staffissa. Että normaaliin lisäksi meillä on yksi ylimääräinen hieroja. Totta kai tämmöisessä tapahtumassa meillä on 26 pelaajaa, niin tarvitaan ylimääräisiä käsiä siihen, että pelaajat saa riittävän usein ja ihan kohtuullisen illalla ajoissakin saavat hoitoja. Ja sitten meillä on toinen joukkuejohtaja, joka sitten liikkuu vähän eri tahtiin ja pitää ottaa huomioon se, että jos tulee doping-testejä ja kaikkea muuta, niin sen takia on toinen joukkuejohtaja. Sitten tosiaan kokki ei ole aina mukana ja oliko meillä jotain muuta ylimääräistä, mutta 18 henkilöä meillä on tässä staffissa. Joo, aika vahva ryhmä. Te olette alkuviikosta saapunut sinne. Oletteko saanut arjen hyvin soljumaan heti alkuunsa? Joo, todellakin saatiin. Että se oli niin kuin tämänkin niin kuin meidän joukkuejohto oli suunnitellut äärimmäisen hyvin. Että meidän etujoukot lähti silloin sunnuntaina Suomesta. Ne tuli tänne bussilla ja toivat ison läjän tavaraa mukanaan. Ja sen lisäksi niin täällä on niin kuin aikaisemmin vierailtu ja oli selkeät suunnitelmat, miten tämä hotelli meille tullaan niin kuin sisustamaan, että kun me tultiin tänne, niin oli tosiaan plakaatit oli tuossa edessä, että me olemme Suomi, hienon näköistä. Sitten täällä on sisustettu näitä hotellin käytäviä niin pelaajien kuvilla ja erilaisilla kuvilla, mitä on tuossa matkan varrella viime otteluista ja semmoisia pelitilannekuvia tullut ja semmoisia on täällä. Ja tosiaan niin kun me tultiin tänne, niin täällä oli kaikki valmiina. Tänne on meille yhdistetty oma verkko, eli me pystyttiin heti alkaa käyttämään tietokoneita ja Wi-Fi toimi moitteettomasti alusta lähtien. Että kaikkia tuommoisia pieniä käytännön juttuja, niin oltiin kyllä tosi tarkkaan, olivat miettineet, että päästiin heti niin kuin sinuksi hotellin kanssa. Ja tämä on tuntunut heti eka hetkistä lähtien, niin tuntunut niin kuin mukavalta tämä olo täällä. Joo. No pelaajat on jo aika rutiinoituneita tuommoiseen matka-elämään, että se tuskin tuottaa hirveän suoria ongelmia, mutta mikäs joukkueessa on tietenkin hyvä tunnelma näin turnauksen alla? Joo, tosi hyvä on. Ja kyllä sen huomaa sen, että toi ensimmäinen ottelu lähestyy, että pelaajat on kyllä tosi skarppina ja ollaan pystytty käymään tietenkin hyvin läpi kaikki ne taktiset asiat, mitä meidän pitää ottaa huomioon Tanska-pelissä. Ja sitten sen lisäksi ollaan pystytty harjoittelemaan ihan meidän alkuperäisen suunnitelman mukaan, että me kuitenkin tehtiin aika tarkka suunnitelma siitä, että mikä on se intensiteetti ja kuormittavuus yksittäisissä treeneissä, tällaisen suunnitelman mukaan lähestytty Tanska-ottelua. Ja
kaikki on niin kuin aikataulussaan, että huomenna tosiaan perjantaina niin aamulla lähdetään 10 aikaa tältä hotellilta ja lennetään Köpikseen. Köpiksessä sitten treenataan Parkkenilla illalla ja lauantaina sitten H-hetki, että sitä kohti mennään. Joo. Onko terveystilanteen suhteen mitään uutta kerrottavaa? Ei mitään uutta kerrottavaa, että meillä on joukkue kyllä tällä hetkellä on hyvin terveenä ja toivottavasti säilyy ja vältytään semmoisilta ikäviltä loukkaantumisilta, että kaikki on tällä hetkellä tosi hyvin. Joo. No te tuutteko te Kööpenhaminasta takaisin vielä samana iltana lauantaina vai? Ei, kyllä me jäädään tosiaan pelin jälkeen jäähän Kööpenhaminaan ja tarkoitus sitten treenata sunnuntai-aamuna, treenata palauttava treeni niille, jotka on pelanneet ja sitten vähän kuormittavampi treeni tai oikeastaan tosi kuormittava treeni niille, jotka ei pelannut, jotta kaikki pelaajat pysyisivät fyysisesti hyvässä kunnossa ja valmius pelata seuraavaan peliin, niin pysyisi hyvänä. Joo. Ei muuta kuin onnea täältä kotikatsomoista. Täällä ollaan onni piukeena ja täällä pidetään sormia ristissä. Täällä tehdään kaikki mahdollinen, jotta Parkkenilta saadaan jotakin mukaan. Vai mitä? Joo, tosi kiva kuulla. Ja ollaan mekin saatu viestiä tänne tosi paljon tänne Basecampiin siitä, että tosi paljon kannatusta on tulossa. Ja kyllä mä oon ihan varma, että silloin kun hetki tuomari viheltää pilliin Parkkenilla, niin meillä on semmoinen joukkue, joka on tulta ja tappura ja on valmiita laittaa itsensä likoon ja tekemään ihan kaikkensa, että me saadaan mukaan sieltä tuotavaa pisteiden valossa. Oi Suomi on! Hyvä Nurre, kiitokset tästä ja onnea lauantaihin. Joo, kiitos oikein paljon.